Huomenta Olli. No hyvää huomenta. Täällä viimeistä päivää vejeitä ja väsy alkaa jo. Pikkusen alkaa olla, että itselläkin on silmäpusit isommat kuin keskisen Vesalla, mutta silti jaksetaan vielä, painoa eteenpäin. Kyllä se on, kuule, se on Suomi niin huonossa jamassa, että täällä ei makaamalla selvitä, että töitä on tehtävä ja nyt on kansalla, hei, niillä on ostamisen meininki. Kyllä. Eli Suomen kansa on sillä lailla aktivoitunut, että ne haluaa olla maata rakentamassa sillä, että nyt tuhulataan. Ja kalastus on Suomen tervein harrastus raittissa ilmassa, kun kaikki käy, niin sitten onko hyvää näin tiedossa. On, ja sehän oli eilen, niin merikarvialla, niin kalakuiska ja Harri Lundelin, niin kerropas, mitä Harri on vetänyt sitä järvien syvyyksistä. No sanotaan näin, että kun mä sain illalla viestiä, että onko kiva olla siellä messuilla, että meillä täällä on aika kivaa. Siinä on Harri sai tämmösen 9-kilosen kuhaa Mikadon sairaala dropshotti tyylillä, niin kyllä siellä kun messuilla tulee semmoinen olo, että mä oon niin väärässä paikassa, mutta Harri on se mies, joka tämmösiä kaloja ansaitsee, että se on kumminkin se on kalamies. Harri on kalamies ja tiellä, eikös meillähän on dropshotti tiellä? Joo, tässä on dropshotti. Mä tuossa on pikkasen video, vai kuvaaks se? Kuva. Ihan pieni. Elikkä dropshotissa on se tekniikka, että pohjapaino on alla ja sitten siinä on yksi hara koukku yläpuolella ja me saadaan annettua tommonen pikkukala, kolavan pikkukala efekti siihen. Väristellään ja varsinkin tuulisella kelillä niin äärettömän tehokas. Sillä on hyvä tuntuma. Joo. Ja näitä tosiaan on helppo rakentaa itse ja YouTubesta löytyy ne ohjeet, että kuinka tämmönen rigi valmistetaan.